Onko tylsää jahdata pahoja miehiä ympäri maata? Anteeksi! Kukaan ei arvosta sinua, eihän. Eihän. Älä viitti! Se on häijyhepo! Eikä ole kuin iso kullanmuru. Eikö sitä niin? Maximus. Ei voi olla totta. Kuule, tänään on ikään kuin elämäni tärkein päivä. Ja pyydän, että et pidettäisi häntä juuri tänään. Yksi vuorokausi vain ja sitten voitte jahdata toisianne ihan vapaasti. Eikö niin? Ja on mun syntymäpäivä. Ihan vaan tiedoksi. Oh!